Ensi kuu vuokra ihan kohta. Pakko keksiä joku maalausidea. Mut mitä? Jos mä pystyisin hahmottaa jonkun tarinan mun päässä. Joo, mä haluan, että siinä on jännitettä ja paljon panoksia pelissä. Mistä se voisi kertoa? Hää? Joo. Okei, 5 hahmoa pelaamassa pokeria. Millaisia ne ois? Mitä jos yksi heistä huijaisi? Okei, nyt kun ne kaikki on siinä, niin alkaa tapahtua. Joo. Noniin, 8 kuukautta. Oisko tää nyt valmis? Tässä on kyllä paljon kaikkea. Se, joka tän ostaa 10 000, niin mä haluaisin, että se tajuaa, mitä mun pääsisällä on liikkunut. Musta tuntuu, että mun pitää tehdä joku video sille ja linkkaa. Joo, sen mä teen. Nyt tulee jäppäys. Takanani on 5 pokeria pelaavaa kasvia. Heillä jokaisella on omat korttinsa ja oma totuutensa. Niin kuin pokerissa, niin myös elämässä voit pelata ja voittaa rehdisti, tai voit valita polun ja manipuloida, käyttää ihmisiä, pelata ilkeästi. Se on sinun päätettävissä. Tähän tauluun
olen saanut vihdoin tehdä todella paljon syvällisiä piilomerkintöjä ja nyt haluaisin jakaa ne kaikki teille. Tää kasvi on niinku vaikein kertoa ja sitten sit menee helpommaksi. Joille pokeri on tuttu, niin 2 kuningasta ei ole mikään huono käsi välttämättä. Mutta pelikorteissa se on numerona 13. Ja jos numero 13 on 2 kertaa, se on vahvistus, että jotain pahaa tulee tapahtumaan. Sitten huomataan, että tällä kasvilla on 2 pupillia. Se tarkoittaa, että hänellä on hyvä ja huono puoli. Joidenkin kertomusten mukaan pata tarkoittaa kuolemaa, haastetta ja ruutu tarkoittaa rahaa, kaupankäyntiä. Lisäksi voimme arvella, että tämä silmä täällä, joka katsoo muiden kortteja, on myös hänen. Mennäänpä seuraavaan. 2 ristikorttia. Ja risti tarkoittaa uskomusten mukaan pyhää, kirkkoa, uskonnollisuutta. Ja olen ajatellut tämän näin, että se justiin kuvastaa hyvyyttä, mutta onko siellä taustalla sittenkin pahuutta? Olen laittanut nämä tälleen, että tämä näyttää 666, mikä on aika paha numero. Lisäksi tällä kasvilla on täällä risti. Hän yrittää näyttää ihmisille, että hän on hyvän puolella, mutta samaan aikaan hän vahingossa tekee tälle toiselle puolelle ristin toisinpäin. Ja hänen silmässään on se erikoista, että hänen ripsensä saattaa näyttää pirunsarvilta. Ja niin kuin voidaan huomata, niin hän katsoo seuraavan kasvin kortteja. Mennään siihen. Suurin, valtavin, hänellä on eniten rahaa. Vaikuttaa siltä, että hänellä on eniten valtaa. Hertta kakkoinen. Hertta tarkoittaa rakkautta ja kaikkea hyvää. Toinen tarkoittaa toista. Pata jätkä tarkoittaa petollista ihmistä. Kavaltajaa, sellaista mihin ei voi luottaa. Ja olen ajatellut tän näin, että hän on toinen mies, paha mies, haluaa ehkä toisen rakkautta, haluaa jotain mitä toisella on. Myös erikoista tässä kasvissa on se, että vaikka hän on todella suuri, hänellä on vain 1 silmä. Ja mihin se keskittyy, on raha. Ja voidaan huomata, että kun hän vain keskittyy rahaan, hän ei huomaa, että oikealla puolella oleva kasvi katsoo hänen kortteaan. Sekä vasemmalla puolella oleva silmä katsoo myös hänen korttiaan. Ja siirrytään tämän silmän omistajaan, joka on reunimmainen. Hänellä on 2 ruutukorttia. Ruutu meinasi rahaa ja kaupankäyntiä. Ja hänellä on 9 ja 8. 9 meinaa, jos sen sanoo japaniksi, kärsimystä. Se myös tarkoittaa uskomusten mukaan manipulointia. 8 on infinity. Tarkoittaa karmaa, että mitä teet, tulee takaisinpäin. Mutta myös 8 katsotaan käärmeenä, joka syö oman häntänsä, mikä meinaa, se on niin hyvin sanottu täällä, kiertelevää totuutta. Ja tämä on ainut kasvi tässä taulussa, jonka ulkonäkö hieman poikkeaa muista. Hänellä on käärmeen suomuja sekä käärmeen kieli, mikä myös näkyy varjossa. Nämä suomut eivät mene koko kasvin matkaan, vaan hän on osannut muuntautua näyttämään kasvilta. Sekä mitä hän ei ole osannut muuttaa, on silmä. Ja siitä myös huomasimme, että hänen silmänsä katsoo tämän kortteja. Mutta näitä kasveja oli 5. Meillä jäi joku huomaamatta. Nimittäin tämä. Tämä viimeinen pelaaja on pienin, mutta en ole ajatellut sitä niinkään kokona, vaan että hän on ehkä huomaamaton, kun kaikki muut tekee niin suuria eleitä, suuria asioita. Tällä kasvilla on 2 herttakorttia, kuningatar
jäässä. Hertta tarkoitti rakkautta, hyvää, kaikkea ihanaa. Ja kuningatar yleisesti tarkoittaa naista. Tämän kohdalla olen ajatellut, että hän keskittyy rakkauteen ja hän pitää huolta rakastaan, pitää hänestä tiukasti kiinni. Lisäksi tämä on ainut kasvi, ehkä joka keskittyy omiin kortteihinsa, ei yritä huijata. Kun hän on muiden mielestä näkymätön, kukaan muu ei tajua katsoa hänen korttejaan. Me emme tiedä, mitä kortteja on pöydällä. Jokainen saattaa olla voittaja, mutta miettien näitä piilomerkintöjä ja toivoen, että hyvä aina voittaa, paha saa palkkansa, niin toivon, että pöydällä on kortit, jotta hän saa Royal Flushin. Siinä oli niinku varmaan nyt mä en tiedä, unohdinko mä nyt jonkun merkin. Mä niin toivoisin, että joku löytäisi tästä vielä lisää ja haluaisin kuulla niitä, koska monet nämä kortit, korttien maat ja numerot, tietyt liikkeet, jutut, silmät, silmien värit saattaa kertoa jotain, mitä mä en tiedä. Niin mä toivon, että joku osaisi selittää mulle mun tekemästä taulusta vielä enemmän. Tämä taulu on tällä hetkellä isoin, minkä olen tehnyt, ja ehkä eniten aivoja vievin. Ja tykkäsin tehdä tätä ja olen tekemässä tästä kokonaista collectionia, jonka nimi on I Need More Plants. Miettien sitä, että ihmiset aina kun he tulevat kotiin tai menevät jonnekin, on silleen, että tää on muuten hyvä, mutta tänne tarttis vähän sen kasveja vielä. Niin ajattelin, että nämä voi olla niitä kasveja. Nämä kaikki taulut lopulta voisi vähän niin kuin koota yhteen, mutta myydä myös erillisinä. Mitä kivaa vielä tässä taulussa on, niin tää on normimusta maali. Tää on maailman mustin maali nämä varjot, että sain tämmöisen 3D-mallisen tästä. Se oli jännittävää. Pelkäsin, että pilaan koko taulun tällä, mutta meinasin pilata monta kertaa muutenkin, niin mä tein esimerkiksi semmoisen aloittelijan virheen, että mä tein nämä kasvit ensin ja sitten maalasin ton taustan mustaksi. Minä olen puhunut ja toivoisin, että ostat minulta taulun tai menet katsomaan niitä edes ennen kuin ostat, että ostat oikean. Nimeni on Sonja TT ja tämä oli minun taulun selittelyni. Näkemiin. Oliko se tarpeeksi hyvä?